Vesa Vasara, lauantaina edessä taas jännittävä ottelu, kun IFK Helsingistä saapuu Tapiolan urheilupuistoon. Mitkä ovat fiilikset? Hyvä fiilis tietenkin saadaan revanssi toivottavasti otettu IFKistä, että oltiin viime pelissä niitä vastaan, tai toisella puolella jäätiin jostain syystä vähän telineisiin ja IFK pääsi käyttää siihen edunhyödykseen ja siitä lähdetään parantamaan. Tuntuuko IFK paikallisvastustajalta, eli onko derbytunnelma luvassa? Totta kai, me ollaan kumminkin tässä vieressä kyllä siellä niin kuin HJK ja IFK on meille siitä tuttu, me kerran tiputettiin ne tuolta Veikkausliigasta ja on niin kuin siitä kautta vähän historiaakin jo, missä on varmaan vähän jotain tunnetta tai lisätunnetta mukana. Mutta odotan totta kai innolla taas yhtä derbyä. Onko IFK:ssa tiettyjä pelaajia, jotka pitää ottaa huomioon? On totta kai paljon pelaajia, mutta ehkä mä nostaisin sen joukkueen työmoraalin ja semmoisen halun prässätä ja tehdä vastustajan pelaamisen vaikeaksi, niin sen kumminkin sieltä isommaksi. Että siinä on sitten kuka vaan yksilö siellä on, niin on aika hyvin opeteltu tekemään töitä ja jättänyt semmoiset yksilöasiat sieltä pois. Ja tulee olemaan haastava peli meille ja meidän pitää pystyä siihen vastaamaan. Kiitos, tsemppiä ottelua. Kiitos.